Harmi vaan, että tämmöselle peruspenalle ei oikein niissä oo hirveen kamaa. Sanotaan, että ei oo ton arvosta. Ei oo ton arvosta. Sen kaveri on tossa yläpuolella. Siellä just. Tulee sua vastaan. Vittu, mitä botteja täällä nyt on liikkeessä? Niitä on pakko hyppää. Niitä on pakko hyppää. Tää oli yksi tappo. Hyvä. Pitsatti, pitsatti. Joo. Tuol! Versus on taas, onko siis siis muuten pimmän? Se on tässä, se on varossa. Anna sen olla, se oli se laaretus. Mä stikkasin sen. Noin. Se huokas aika varmasti. Joo, ihan varmasti. Näin alapuolella. Ei sulla mitään munei ois, ei. Ei. Tos, menee meidän alapuolella tässä. Tos. En osunut. Se on nyt siinä rockilla. Se on suoraan tässä alapuolella. Meillä on noin. Vittu! Se on nyt tässä. Haista pakkaa. Sit the fuck down, boy! Se jäi leikkimään. Se jäi leikkimään. Se jäi leikki. Mä olisin halunnut kuulla sen huudon. Tiedätkö, kun mä tyhjään sen lippaa siihen kaveriin. Tai siis, ennen kaikkea sen kaverin ympärille. Mites tässä? Mulla oli vaan 2 killiä, mitä helvettiä? Aha. Mut katoppa damage.